Bon. Se on hyvin.
Tämä on hamaa. Joo, niin se havaisi tuossa lopussa. Antaa ryhtyä. Oi, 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 hyvä akseli. Kyllä se meidän jätkäli oikeasti on nöyrä perä. Ei perkeä. Vaan nyt kaikki jää kärtä kirjoilla hirveä. Kaikki nyt. Jalat alkanut, että käsi nousee.
Ota. Akseli ei ollut pelivuorossa, mutta ne käytiin katsomassa sitä yläparvelta. Siellä oli vähän vahvistuksia. Se teki varmaan kotimaan matkustamista jonkun verran lisää. Ainakin taisi olla tuonne. Muistapa sinulle puolelle. Jälkeen 4-0. Joo. Ei tietysti tiedä, mikä se peli on ollut, mutta se sama vanha juttu, että onko siis oikeasti apua. Niin. Sepä se. Ja aina ne kuitenkin vähän sekoittaa sitä peliä. Se sekoittaa sen peliä. Thank you.